Mun nimi on Puhakan Petri, mut tunnetaan Pietuna. Ja mä oon 51V ja kotoisin Haminasta. Ja kampaajana toimin Helsingissä tänä päivänä. Mun juomiskierrehän on saanut alkunsa ja hyvin hyvin lapsena. Elikkä mä olin noin 6-vuotias. Mä ihailin silloin aikuisia ihmisiä, kun ne joi sellaista höpö-höpö viinaa ja tulivat hauskoiksi ja nauroivat. Ja mä jotenkin mietin, että mäkin haluaisin. Ja muistan sitten sellaisen tilanteen, että mä isoisän liköörikarkit, en syönyt niitä, vaan napsasin niistä liköörikarkista pään, purasin pois ja join ne sieltä karkin sisältä ne nesteet tai mitä siellä nyt olikas tätä juttua, niin se on lähtenyt jo hyvin pienenä, mutta sitten heti silloin, kun 13-vuotiaana ekan kerran nyt virallisesti sitten join, niin kyllä se lähti sitten siitä heti, niin kuin, että mä koin sellaista suurta mielihyvää ja sellaista, että onpas makea juttu. Että mun juova aika kesti melkein 30 vuotta, ja josta niin kuin 20 vuotta oli sellaista hyvin aktiivista, ne 20 viimeiset vuotta, että heti kun muutin Helsinkiin, niin ja sitten tuli hyvin nopeasti tuli myöskin muut päihteet siihen niin mukaan, eli noi amfetamiinit ja ekstasit ja pilvenpolttelu. Sitä jotenkin yritti hallita sitä. Sitähän koko ajan päätti, että nyt loppuu ja nyt rauhoittuu ja tällä tavalla. Mutta se oli vaan sellaista niin kuin sanojen helinää, että silloin kun mä join tai käytin kamaa, niin ei se, mähän olen saanut 6 paikasta potkut tämän asian takia. Ja mä pystyin tekemään sen 8-10 tuntia töitä sillä ajatuksella, että pääsen illalla sitten baariin. Töissä mä en ole koskaan niin kuin juonut. Mutta koska esimerkiksi kerranhan mä tein sellaisen ajattelin, että mulla oli 2 tunnin tauko, tuli joku peruutus ja mä ajattelin, että okei, että mä voin mennä istumaan tuonne läheiseen baariin tuossa, niin kyllä siinä sitten siinä 2 tunnissa kerkesi mennä aika monta kaljaa. Ja työt jäi sitten tekemättä. Kun se kontrolli häviää niin kuin tyystin tuossa alkoholia käyttäessä, niin tavallaan se sellainen, tämä menee ehkä enemmän sinne seksuaalisuuden puolelle, että siellä tapahtui hyvin paljon sellaista kaikkea rumaa ja ikävää. Ja ylilyöntei oli myöskin mun sitten ne surulliset hetket, ne melankoliat, ne itsesäälit, mitä mä kotona sitten vietin viikonloppuja yksikseni perjantaiset sunnuntaihin niin kuin omassa kämpässä, jossa mä sitten vedin sitä viinaa, ja, tai enimmäkseen kyllä silloin huumeita. Niin siellähän sitten se taas meni niin, niin överi sinne toiseen päähän, että mä niin kuin koin hyvin yksinäiseksi itseni ja sellaiseksi surulliseksi ja mikä nyt millä ei ole mitään virkaa tässä maailmassa. Ja sitten taas se toinen ääripää, kun mä lähdin ulos, niin mä olin tosi hyvä viihdyttämään ihmisiä. Mä viihdytin, mun oli pakko viihdyttää koko aika ihmisiä, että mä olin sellainen erittäin haluttu seura mies myöskin tilanteessa. Mä hain oikeastaan kans sitä hyväksyntää sen viihdyttämisen kautta tietysti, että mä olin suosittu ja sellainen, että mullehan aina välillä soitettiin kotiin, että hei, tuu Pietu tänne, että saadaan nauraa. Ja sitten mä kotona hetken mietin ja joskus myöskin itkin, että nyt taas pitää lähteä viihdyttää ihmisiä. Ja sitten mä keräsin itteni ja menin. Hetkiä on ollut tosi paljon, että mä oon pelännyt mun oman henkeni puolesta juovana aikana. Krapulahan oli pelkästään kuoleman pelkoa, että se ei ollut sellaista niin kuin päänsärkyä, vaan se oli kuoleman pelkoa, se oli koko aika. Ja sitten mä olin sen verran, kun herkkä ihminen olen jo lapsesta asti ollut, ja sitten kun tuli päihteet mukaan, niin ne vei mun herkkyyttä vielä syvemmälle, jolloin mun ajatukset oli hyvin harhaiset, vainoharhaiset. Ja siellä on ollut liittyen niin kuin hyvinkin sellaisiin niin kuin elokuva-aiheisiin tällaisiin tilanteisiin, että mut tapetaan ja mä oon tehnyt jotain väärin, tai sitten, että poliisit tulee hakee ja kaikkea sellaista. Niin kuin. Siihen liittyy hyvin vahvasti kuolema kyllä siihen koko mun päihdevuosiin, ja mikä sitten loppukohden niin kuin lisääntyi ja voimistui.
Kyllä mä tavallaan olen yrittänyt omin avuin, mutta ei se, ei se, se oli varmaan jo tunnin päästä se lopettaminen niin kuin menneen talven lumia, että ei onnistunut kyllä kertaakaan. Mulla oli muutamia ystäviä, jotka sanoi mulle, mutta ne oli liian läheisiä ihmisiä, jotka sanoi mulle, niin mä en niin kuin oikein ottanut heidän sanomisiaan todesta. Että siinä oli se tunneside, joka vaikutti. Mutta sitten oikeastaan mun pomo, sen hetkinen pomo, joka on siis vieläkin tällä hetkellä mun pomo, niin hän sitten sanoi, että nyt on työntekijät ja hän on niin kyllästynyt tuohon sun toimintaan, että me annetaan sulle kaksi vaihtoehtoa, että joko sä lähdet pois täältä tai sitten sä lähdet hoitoon. Ja sitten mun pomo näytti Minnesota-hoidon sivut ja mä luin niitä vähän ja sitten siinä kohtaa tein päätöksen, että okei, että mä lähden hoitoon. Mulla tuli järkyttävän suuri halu sillä tavalla niin kuin selviytyä ja halusin niin kuin tavallaan pysyä hengissä, niin se ehkä se mun hengissä säilyminen oli se suurin motivaatio sille hetkelle. Mä olin niin kuin jo juovana aikana miettinyt sitä, että mulla on ongelma, mun pitää tehdä jotain ja sitten tuli ihminen, joka ohjasi mut niin kuin hoitoon ja sitten siellä hoidossa niin kuin tapahtui se todellinen. Mä niin kuin ymmärsin, että nyt mä olen oikeassa paikassa ja sitten se ideologia, mikä siellä oli, niin se kaikki niin kuin jotenkin tuntui niin turvalliselta ja sellaiselta viisaalta ja kauniiltakin siinä kohtaa jo, vaikka pelotti hirveästi, mutta siellä tuli sellainen täys luottamus niin kuin siihen, tai luottamus itseänsä alkoi niin kuin palaa. Että eniten mä pelkäsin ehkä sitä, että onko mulla enää koskaan hauskaa, niin kuin, että osaako mitä hauskaa ja osaako viihdyttää. Ja pelkäsin tietysti näiden kaikkien asioiden kohtaamista, että sitten tietysti niin kuin velkakierteet ja nämä velat ja kaikki muut tällaiset, niiden kohtaamista. Mutta siis niin kuin mun sairaudessa oli haastavinta mun läheisille ehkä se mun niin kuin sellainen surkeus ja sellainen niin kuin tavallaan se, että mä en pystynyt hoitamaan mun asioita ja mun lupaukset ei koskaan pitänyt ja sitten mä pyytelin koko ajan anteeksi. Ja niin anteeksi sanalla ei ollut minkäänlaista merkitystä tänään loppuvaiheessa. Ja sitten se, että mä muistan, että mun äiti lähes kohtaamisessa sanoi, että kaikista eniten hänellä on ollut niin kuin mua ikävä. Ja mä ymmärsin, että mitä oli tapahtunut niin kuin siinä, mitä se juominen oli aiheuttanut niin kuin mun läheisille sitä tuskaa ja mulla tuli hyvin vapautunut tunne siitä, että kun mä pystyin ottaa vastaan sen, mitä he kertoi, koska siis onhan he aikaisemminkin näitä mulle kertoneet, mutta mä en ole kuunnellut, että se oli se ehkä se kaikista tärkein, se, että mä pystyin vastaanottamaan sen heidän niin kuin viestinsä, että mitä oli tapahtunut. Elämä raitistumisen jälkeen oli ihan äärettömän upeeta. Ja se on sellaista, niin kuin sit on hirveän vaikea kertoa sitä tunnetta, koska siis sehän on mun oma tunne, että kukaan ei sitä mun tunnetta pysty tuntemaan. Mutta mä vannon, että moni meikäläinen kyllä kokee ihan samanlaista hyvää olon tunnetta siinä hetkellä, että se oman itsensä niin kuin löytäminen ja se näkeminen, niin se on ollut kaikista sellainen niin kuin sydäntä pysäyttävin, koska on huomannutkin, että olen ymmärtänyt itsestään, että kun entisessä elämässä mä olin tyhmä ja mä olin sellainen, jota kukaan ei rakasta ja josta kukaan ei pidä ja kellä ei ole mitään virkaa itse asiassa täällä maailmassa, ja, niin kun nyt raitistuneena tai raittina on sitten ymmärtänyt sen, että ihmiset rakastaa mua ja ihmiset tykkää musta ja mä voin tehdä just sellaisia asioita niin kuin mä haluan ja jopa sitten menestyäkin asioissa ja mä voin ottaa menestyksen, pystyn ottaa vastaan, että mä pidän sitä vaan sellaisena, niin kuin tää nyt on vaan tällainen mukama, että mun mielestä sen alkoholi, kun se alkoholi täytti koko elämän ennen tai ne päihteet täytti elämän, niin sen tilalle on tullut elämä sitten, niin kuin se oikea elämä. Mä oon tällä hetkellä tosi kiitollinen mun elämästä ja kaikesta, niin kuin mitä. Mä oon myöskin kiitollinen mun alkoholismista, koska niin kuin alkoholismihan mahdollisesti, tai tämä on sellainen
tunteisiin pohjautuva sairaus. Ja mä oon saanut tätä kautta niin kuin äärettömän upeita ystäviä ympärille ja sellaisia tärkeitä ihmisiä. Ja äärettömän siis kiitollinen olen kaikesta, niin kuin mitä tähän niin kuin sairauteen sit loppupeleissä kuitenkin liittyy. Että. Mut se itsensä löytäminen oikeastaan just on se kaikista suurin ja tärkein juttu, mikä. Ja sitten ylipäätänsä raitisen elämä, kaikki mitä siihen liittyy.